700 000 ja risat, litroja vettä on ajettu ja tampattu ja huolehdittu, että päästiin tänne ajamaan. Et isot aplodit Erhalle. En mä tiedä, lähdetäänkö tässä sitten suoria pyttyjä jakamaan luokittain. Luokka 1, historiikki alle 1350, Mikael Laakso. Ja voittajaluokassa Veikka Koskinen. Ja kiitoksia kaikille tästä päivästä, että osallistuitte. Ja sprinttisarja jatkuu sitten siinä luksushuvila sprintissä. Sinne vaan ilmot sisään. Kiitoksia mun puolesta.